Huomenta vaan kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Sirpa Äärmäli ja tuun tuolta Lahdesta, Lahden diakonialaitoksen palveluksesta. Mä oon siellä vauvan taikan projektipäällikkönä, eli mä oon tosiaan kätilö ja terveydenhoitaja, eli mä oon tehnyt sitä terveydenhoitajan työtä samaa, mitä te teette tänä päivänä. Ja sittemmin ollut parikymmentä vuotta hallinnon tehtävissä, mutta 2015 tein sitten tämmöisen loikan järjestötoimintaan ja lähdin sitten tänne diakonialaitokselle, joka ensi vuonna täyttää kunniakkaat 150 vuotta. Tämä on meidän vauvantaikatiimi. Tämän porukan kanssa mä teen arkisin työtä ja siellä on mun lisäksi Terhi ja Leena, ja sitten siellä on taustalla tämmöinen taideteos, taiteilija Manja Pielan. Sieltä näkyy se raskaana oleva nainen tuossa, me muu kaikki peitetään, eli siellä itse asiassa siinä taulussa on äidin toive raskaudesta, sitten äiti raskaana ja sitten on myös se pieni lapsi. Vauvantaikatoiminta. Mä ajattelin, että mä ensin kerron hieman tästä, missä mä oon töissä, mitä mä teen ja tai mitä me tehdään. Ja sen jälkeen mä käyn raskautta erilaisten kolmen vaiheen läpi ja mikä niissä kussakin vaiheessa on oleellista. Ja miten te terveydenhoitajana sit siellä ehkä voitte tuoda sitä kohtuvauvaa siellä neuvolassa todella eläväksi. Ja meidän tosiaan tämä vauvantaikatoiminta on alkanut siellä 2012 ja me ollaan STEA-rahoitteinen järjestötoimija ja meidän palvelut on maksuttomia ja vapaaehtoisia. Ja me kuulutaan niin sanotusti hoilei-perheeseen, eli me ollaan tehty sieltä 2012 jo todella tiivistä, itse asiassa jo sitä ennen, niin moni teistä tuntee psykologian tohtori Saara Salon ja hoiva- ja leikimenetelmän. Eli on jo 10 vuotta varmasti koulutettu hoivaa ja leiki ideologialla vuorovaikutustyöhön työntekijöitä. Eli hoiva- ja leikitoiminnan taustana siellä on kiintymyssuhdeteoria ja Terapley. Ne, jotka teistä tuntee Terapleita, niin tietää, millä lailla se on hyvin vahvasti strukturoitu. Ja usein sanotaankin, että hoiva- ja leikitoiminta on tietyllä lailla kevyt Terapley. Se antaa semmoisen strukturoidun, puolistrukturoidun mahdollisuuden interventioon ilman, että se vaatii niin paljon kuin se Terapley. Terapley on todella hyvä menetelmä perheiden vuorovaikutustyössä, mutta esimerkiksi me järjestötoimijana ei saada tehdä enää Terapleita, että se katsotaan, että se on julkisen puolen ja yksityisten yrittäjien työtä. Me tehdään tosiaan vauvantaikassa kohdennettua ehkäisevää työtä. Eli meidän äidit tulee sieltä Lahden alueen neuvoloista, Päijät-Hämeen alueen neuvoloista ohjattuna. Ja meillä on ohjautumiskriteerit, jotka on aika väljät. Eli meidän äideillä on mielialan laskua, mielialapulmia, voi olla ihan keskivaikeaa masennustakin, mutta silloin jos äidit tulee meidän kanssa työskentelemään, niin silloin me toivotaan, että on myös psykiatrinen tuki siellä taustalla, koska vauvantaikatoiminnassa me ei työskennellä masennuksen ehkäisemiseksi. Se on semmoinen myönteinen sivuvaikutus, mikä voi olla sillä, että äiti saa suhteen omaan lapseensa. Se alkaa syntyä, se alkaa parantua, vahvistua, mutta me ei varsinaisesti työskennellä masennuksen kanssa. Me keskitytään luomaan sitä suhdetta äidin ja vauvan välillä ja myös vahvistamaan sitä jo syntynyttä suhdetta. Ja se työskentely, mitä me tehdään täällä vauvantaikassa, niin Saara Salo on tutkimusryhmänsä kanssa tehnyt siitä vaikuttavuustutkimuksen, eli kun eilenkin puhuttiin paljon näyttöön perustuvasta työstä, niin meillä on olemassa tämmöinen vaikuttavuustutkimus tästä, eli 2012-2015 on kerätty materiaali, jonkin verran vielä 2016 puolellakin. Se on vaan tuon tieteellisen maailman hitaus on semmoinen, että nämä artikkelit on nyt tuolla kansainvälisessä lehdistössä tarkastuksessa ja kun ne siellä julkaistaan, niin me saadaan ihan selväsanaista suomalaistakin tekstiä lisää, mutta että me ollaan nähty omassa työssä tämän työn merkitys, mutta että sitten me saadaan siitä vähän kuulla myös tieteelliseltä näkökulmalta.
Me tosiaan se meidän työ keskittyy, meidän suurin osa työstä on tätä pienryhmätoimintaa. Eli jos ajatellaan, että äiti ohjautuu neuvolasta vauvan taikaan, hän on tosiaan saattanut jollain lailla ilmaista siellä neuvolassa ristiriitaisia tunteita tai mielen alakuloa, tai sitten hän on voinut ottaa meihin suoraankin yhteyttä. Että se ei ole ainoastaan, niin kuin, että neuvolan terveydenhoitajat, psykiatriset sairaanhoitajat, neuvolapsykologit, niin lähettää meille äitejä. Meille ei tosiaan tarvitse mitään erillistä lähetettä, soitto riittää. Mutta todella äitejä tulee sitten myös, että he ottaa sähköpostilla yhteyttä tai soittaa itse puhelimelle. Että he on kuulleet, että Puskaradio, että nyt kun me ollaan oltu siellä 2012 vuodesta, eli 7. vuosi meneillään, niin nyt alkaa tuo Puskaradiokin olla vähän semmoinen, että siellä on raskaana olevien keskuudessa jo jonkin verran meistä tietoa. Mutta tosiaan se meidän arkipäiväinen työskentely, niin me työskennellään pienryhmissä. Tai oikeastaan mä voisin lähteä siitä, että mitä tapahtuu, kun äiti tulee meille. Niin meillä on ensin pari semmoista tutustumiskäyntiä. Ensimmäisellä tutustumiskäynnillä niin me asettaudutaan pöydän ääreen. Siinä on nahkasohvat ja meillä on pöytään katettu kaunis kattaus. Ja äiti istahtaa siihen ja meillä on semmoinen tunti aikaa ja me kysytään äidiltä, että mitä sulle kuuluu. Ja sä oot tullut tänne meidän luokse, jännittääkö sua, meitäkin jännittää. Ja sillä lailla lähdetään siitä niin kuin hyvin lempeästi siihen vuorovaikutukseen ja luomaan sitä luottamuksellista suhdetta. Me kysytään häneltä, että kuka hän siellä kohdussa on, kuka on tämä pieni masuvauva ja minkälaiseen perheeseen hän on tulossa, paljonko on raskausviikkoja. Eli tavallaan tapaillaan sillä lailla hyvin lämpimästi sitä, että missä me niin kuin ollaan. Joillekin äideille on avuksi, että me kerrotaan heti alkuun meidän omasta toiminnasta, että se vähän niin kuin se jännitys lieventyy. Mutta se liittyy tuohon hoivaan, mikä tuossa on niin kuin pienryhmissäkin on olemassaan. Eli äiti tarvii raskausaikana hoivatuksi tulemisen kokemuksen, ja sitä me pyritään tarjoamaan niillä herkuilla, sillä levollisella hetkellä, sillä kaikella, mitä me siellä ryhmissäkin tehdään. Meillä on usein kaksi tutustumiskäyntiä ja sen jälkeen sitten, että jos äiti tulee pienryhmään, niin noin meidän pienryhmät alkaa siellä 28 raskausviikkoa alkaen ja 4 kertaa tavataan ryhmissä siellä raskausaikana ja sitten vauvat syntyy ja tehdään kotikäynti, käydään synnytyskokemusta läpi ja sitten kun vauvat on noin, sanotaan, että se ryhmän nuorinkin vauva on siellä parin kuukauden ikäinen, niin sitten me aloitetaan vauvaryhmät. Ja todella siellä ryhmissä niin meillä on tätä reflektiivistä keskustelua äitien kanssa. Meidän pienryhmä tarkoittaa sitä, että maksimissaan 4 äitiä. Sehän on 8 hengen ryhmä silloin jo, kun siellä on ne masuvauvat. Me puhutaan masuvauvoista, joita tämä ärsyttää, mutta tämä sanamuoto, mutta mulle tuo kohtuvauva on niin kuin vieraampi, että selkeästi huomaan, että masuvauva tulee suusten luontevaa. Mutta tosiaan niin meillä on manuaali näitä ryhmiä varten ja me käydään sellaista reflektiivistä keskustelua. Nämä ryhmät on luotu todellakin niin kuin tämmöisen niin kuin tieteellisen työryhmän kanssa ja pilotoitu ja otettu huomioon nimenomaan ne raskausvaiheet, mistä tuosta kohta sitten vähän enemmän puhun. Kaikki äidit ei pysty puhumaan. Kaikille se puheen tuottaminen ja puheen kautta asioiden ilmaiseminen ei ole luontevaa. Ja meillä onkin näissä ryhmissä paljon kokemuksellisia asioita. Me lauletaan niille masuvauvoille. Siellä joka kerta tervetuliaislaulu äidille ja vauvalle. Ja me leikitään heidän kanssaan. Me puhallellaan saippua kuplia ja me mittaillaan heitä, mutta niistä tuolla kanssa vielä sitten myöhempänä, mutta kokemuksellista hoivaa me annetaan sillä, että me esimerkiksi hoidetaan äitien käsiä ja me lauletaan samalla, kun me hoidetaan heidän käsiään, koska ne kädet hoitaa sitten taas hetken päästä sitä lasta. Eli tämä on sitä ihanaa arkipäivän työtä, mitä saa sitten tehdä. Ja tosiaan vielä sen verran tuosta, että ketä ne meidän äidit on, niin ne on ihan tavallisia ensisynnyttäjiä, tavallisia monisynnyttäjiä, äitejä, joilla on vain ristiriitaisia tunteita tai joku asia raskaudessa mietityttää. Et meillä itse asiassa niissä meidän ohjautumiskriteereissä on ensimmäisenä, että jos äiti itse kokee tarvitsevansa tukea.
Ja monastihan nämä meidän äidit sitten, kun tämä työskentely meillä loppuu, eli meille tullaan usein siellä 20 raskausviikon tienoilla, se on hirveän hyvä vaihe tulla, vauva alkaa olla vähän todellisempi, nämä äidit tulee siinä kohti meidän kanssa työskentelyä, niin sitten tämä päättyy, kun vauvat on noin 5-6 kuukautta. Se on aika pitkä aika olla sitä yhteistä taivalta, ja äidit usein sanoo sen jälkeen, että tämä pitäisi olla kaikille äideille mahdollista. Sillä raskaushan on yksi elämän tärkeimmistä siirtymävaiheista. Tuo fyysinen muutos ja psyykkinen muutos kulkee siinä niin kuin käsi kädessä ihan samalla lailla kuin justiinsa niin kuin puhuttiin äsken murrosiästä, murrosiämme asioista. Sitten meillä on tämä varhainen vanhemmuus ja sitten taas vaihevuodet, joissa niin kuin valtavan isoja fyysisiä muutoksia tapahtuu ja se psyykkinen muutos ikään kuin siinä rinnalla. Ja jos ajatellaan sitten raskautta, niin koko se kokonaisuus, mikä lähtee sieltä, kun raskaustesti on plussaa ja minkä myllerys siinä tuleekaan, sitten kaikki se vuorovaikutus, mikä syntyy äidin ja vauvan välillä jo ennen syntymää, synnytyskokemus, niin tämä kaikki luo ikään kuin lapselle äidin. Et sitä kautta nainen siirtyy, ja tietysti tuo erityinen elämänvaihe on nimenomaan se ensimmäinen raskaus, mutta se voi olla ihan myöhempikin raskaus, jolloin asiat herää mieleen. Raskausajan tärkein tavoite on luoda kiintymyssuhde äidin ja isän ja kohtuvauvan välillä. Eli mä en oikeastaan isästä vielä kauheasti sanonut. Toki isät on mukana. Meillä pienryhmät on vain äideille, mutta me tavataan isiä. Mielellään tavataan kaikkien isät, joitain useammankin kerran. Monasti se on se kotikäynti, missä me tavataan isää, mutta ne asiat, mitä mä tässä myöhemminkin puhun, niin kaikkia niitä kysymyksiä voi muokata myös isälle olevaksi. Ja tämä äidin niin kuin valtava psyykkinen ja fyysinen muutos, mikä tässä tapahtuu, nimenomaan se herkkyys siellä psyykkisellä puolella ja se mieliala, hyvä mieliala vauvaa kohtaan, niin ne toimii suojaavina tekijöinä ja edistää myös sitä vauvan hermostollista kehittymistä, ja mä luulen, että me näistä asioista saadaan tässä myöhemmissä esityksissä kuulla sitten vähän lisää. Ja raskaus on tosiaan, se on vaiheittain etenevä. Näistä vaiheista puhuu muussa Margareta Prodén, ja näitä on myös muut tutkijat käyttäneet, ja mä sen takia sitten käytän näitä, koska nämä jotenkin kuvaa hirveän hyvin tätä raskauden psyykkistä prosessia, eli on tämä sulautumisvaihe, sitten on eriytyminen ja eroaminen, ja jokaisella vaiheella on se oma psyykkinen tehtävä, ja jokaisessa vaiheessa äiti on avoin erilaiselle työskentelylle. Eli silloin, kun äidit tulee sinne neuvolaan, niin on ihan erilainen tilanne kuin keskiraskaudessa, tai sitten kun se synnytys alkaa olla ihan lähellä. Eli tästä johtuen meilläkin esimerkiksi, niin voi olla, että meille otetaan yhteyttä vauvan taikaan jo siellä 15 viikolla ja noin, mutta harvemmin me siihen aikaan vielä välttämättä sovitaan käyntejä. On mahdollista, se riippuu, me yksilöllisesti pyritään sitten katsoa jokaisen kohdalla sitä tilannetta, mutta et periaatteessa jos äiti tulee siellä 20-22 viikolla, niin vauva on ehkä liikkeet tuntuu ja se on jotenkin, äiti alkaa siirtymään ehkä tuohon eriytymisen vaiheeseen, eli vauva alkaa sitä kautta tulla todellisemmaksi. Raskaana olevat naiset, niin jo Sternin jossain 90-luvun kirjoituksessa on se, että he kaipaavat sopivasti äidillisen hahmon tukea raskausaikana. Ja se on kyllä jollain lailla niin kuin havaittavissa omassakin työssä, että miten semmoinen äidit kaipaavat omaa äitiä valtavasti, mutta et myös työntekijässä he kaipaa sellaista sopivasti äidillistä hahmoa, joka voi antaa heille tukea, arvostusta ja tosiaan hyväksyy heidät sellaisena kuin on. Että aivan ihanasti tuo Riikan äskeinen luento, niin siellä tuli sellaisia asioita, että totesi vaan, että just näin. Että tämä näyttäytyy myös omassa työssä. He kaipaavat sitä luottamuksellista lämmintä suhdetta omaan terveydenhoitajaan. Tämä on varmasti tänä päivänä iso haaste vaihtuvissa työsuhteissa, pätkätyösuhteissa. Jos kenelle soisi pitkäaikaisen työntekijän, niin raskaana olevalle äidille. Neuvolassa sitten
kun tavataan, niin tuossa lukee just tuo terveydenhoitaja erityinen tehtävä rinnalla kulkijana, se äidin kohtaaminen. Ja siinä on aikamoinen tehtävä terveydenhoitajalla, kun hän näkee äidin, niin hän näkee sen äidin, hän kohtaa sen äidin, mutta hän tuo sitten myös sen kohtuvauvan maailman siihen. Ja sen, eli hänen tavallaan ne tarpeet, mitä hän tarkkailee koko ajan, niin ne on ne äidin tarpeet, ne on ne vastasyntyneen tarpeet, tai siis tämän kohtuvauvan tarpeet, eli tulevan vauvan. Mutta samalla voi olla isä vastaanotolla, myös isällä on oma prosessi käynnissä siinä. Eli ja sitten tämä koko kolmikko muodostaa perhekokonaisuuden. Toki siellä voi olla sitten niitä isompia lapsia, mutta et jos ajatellaan niin kuin ihan jo tämmöisessä ensisynnyttäjäperheessä, niin terveydenhoitaja joutuu kohtaamaan jokaisen siinä niin kuin hänen omassa maailmassaan. Että aika ison tehtävän eessä olette. Ja se, mitä toivoisi, että se terveydenhoitaja tuo kohtuvauvan sit aktiivisesti läsnä olevaksi persoonaksi siinä vastaanotoilla. Tämä on sitten sellainen asia, mistä niin kuin muutaman sanan, että me nähdään hyvin paljon sitä, että äitiyden syyllisyyttä ja häpeää. Me naiset ollaan loistavia tuntemaan huonoksi äidiksi itsemme. Jo meille, niin kuin ne, jotka saa sen raskaustesti, joka on plussaa, niin on hyvin nopeasti ne menee siihen mielialojen vaihtelun myötä siihen, että mä oon huono äiti, kun mä oon toivonut tätä todella paljon. Ja nyt kun mä oon tässä tilanteessa, niin mä haluaisin pakittaa takaisin. Mä en haluaiskaan, että tämä on totta. Ja sitä paitsi se työpaikka menee multa nyt, mitä mä halusin. Ja totta kai mä haluan tosi paljon tätä lasta, mutta en mä niin kuin oikeastaan just sittenkään tässä kohdassa. Mutta tämä raskauden ambivalenssi on ihan normaalia. Mielialan vaihteluja on kaikilla. Se vahvistaa vanhemmuutta ja se herkkyys vaan niin kuin valmistaa äitiä vauvan tarpeille jo raskausaikana. Ja tämä on tosi tärkeää, että nämä äidit todella sais puhua siitä ristiriidasta ja niistä asioista, että mikä tuottaa sitä häpeää ja pelkoa. Sitten oli ihana, kun meillä oli tässä alkusyksystä ryhmä, jossa viidettä odottava äiti, niin hän oli meillä ryhmässä ja hän oli just lähdössä siitä ryhmästä, niin hän nousi ja sanoi, että tässä vaiheessa mä jo sanon, että tämä on auttanut ihan mua valtavasti. Mä oon tajunnut, että teillä muilla on ihan samanlaisia mielialan oirehtimisia. Eli hän odotti viidettä lastaan, niin hänelle nyt selvisi se, että kaikilla muillakin on näitä tuntemuksia. Ja kun me tavataan äiti siellä neuvolassa, niin se on hirveän tärkeää, että lähdetään kysymään, että hei, miltä susta tuntuu, ja jos äiti kertoo vihjaisen alakulosta ja ristiriitaisista tunteista, milloin susta tuntuu, ja minkähän takia susta tuntuu tämmöiseltä. Että niin kuin tavallaan kysytään ja kohdataan ne ihan sillä lailla, niin kuin äsken oli toi, sitä, mitä Riikkakin tuossa puhui, sitä kiinnostusta, aitoa kiinnostusta, lämmintä kiinnostusta, myötätuntoa äitiä kohtaan, eikä pelkästään, että me sanotaan, se, mikä me tiedetään. Kaikilla muillakin äidillä on, että kyllä tämä ohi menee ja tämä rauhoittuu tästä. Mutta äiti ei koe sitä tulleensa yksilönä kohdatuksi ja juuri hänen pelkonsa ja juuri tämän mittakaavan pelot, että onko nämä niinku ihan normaalia. Että hän mielellään kuulisi, että niihin tartutaan. No, sulautumisvaiheessa silloin alkuraskaudessa niin hyvin vahvasti olon täyttää semmoinen olen raskaana ajatus ja keho muuttuu ja on mieli kääntyy jollain lailla sisäänpäin ja monasti ne pahoinvointi ja kaikki tämmöinen on siinä mukana siinä olemisessa ja samaan aikaan sieltä nousee niin kuin ei-tietoisesta maailmasta, niin nousee kaikenlaisia kysymyksiä. Äidit on aivan valtavassa myllerryksessä sen ambivalenssin ja kyllä ne kysyy välillä, että onko mä niin kuin tulos hulluksi niin kuin tässä kohti, että mitä tämä voikaan olla. Ja tämä sulautumisvaihe kestää siellä suunnilleen, sieltä alkaa sieltä alkuraskaudesta ja suunnilleen sinne, kun liikkeitä alkaa tulla. Yllätysraskaus on yksi sellainen asia, mikä voi vaikuttaa. Vaikeus ylipäätänsä hyväksyä raskautta ja siellä on aiemmin koettuja keskenmenoja, voi odottaa lasta yksin. Ja siellä on monenlaisia asioita, mitkä voi tässä vaiheessa vaikuttaa, mutta se, mitä sitten, millä lailla te voitte siellä äidin kanssa työskennellessä tehdä sitä kohtuvauvaa näkyvämmäksi, muistaen tosiaan myös isän, niin
Ne on ihan tällaisia tavallisia kysymyksiä ja semmoista rauhallisen ilmapiirin luomista, että sitä, että millaisia ajatuksia ja tunteita sinulla oli, kun huomasit olevasi raskaana. Mitähän isä ajatteli? Minkälaiseen perheeseen tämä lapsi on syntymässä tai mitä ajatuksia uusi elämänmuutos herättää? Millaisia ajatuksia ja tunteita puolisolla on tällä hetkellä raskaudesta? Et kun näillä tämän tyyppisillä kysymyksillä vähän te pääsette siihen mielenmaisemaan, missä äiti on, ja hän voi myös kertoa siitä, että ehkä tämä raskaus, vaikka se on toivottu ja läheiset on valtava onnellisia, niin ehkä äiti kuitenkin kamppailee vähän toisenlaisten tuntemusten keskellä. Kenelle kerroit raskaudesta ensimmäisenä? Miten läheiset on suhtautunut? Ja keneltä sä haluaisit tukea raskausaikana ja vauvan synnyttyä? Ja millainen tuki ehkä auttaisi? Mitä ajattelet, että millainen äiti sinusta on tulossa? Entä millainen isä puolisosi ehkä on? Ja ainahan isä ei ole siellä vastaanotolla, niin aina voi äidiltä kysyä sitä, että jos isä olisi tässä, niin mitä hän vastaisi? Tai kysypä siellä kotona ja katsotaan sitten, että kerro seuraavalla kerralla, että mitä isä vastasi. Millainen äiti sinulla on ollut? Ja tämä on tässä vaiheessa hyvin vahvasti kanssa alkaa nousta se oman äidin. Meillä on valtavasti niitä äitejä, jotka ikävöi omaa äitiään, joko kuollutta tai kaukana asuvaa. Se on semmoinen niin kuin ihan luonnollinen ja merkityksellinen asia. Omat hoivakokemukset, miten sua on hoivattu? Kaikilla ei raskausaikana näillä äideillä, niin se oma lapsuus ei ole mennyt ehkä ihan ideaalisti. Siellä on hyvin paljon vaikeita kokemuksia. Osa ei muista oikeastaan omasta lapsuudesta juuri mitään. Tai he sanoo, että en muista, kysytään mitä tahansa, niin en mä muista. Mutta voi kysyä, että miten sä olisit toivonut, että sua olisi hoidettu. Koska raskaus on myös mahdollisuus muutokseen ylisukupolvisesti. Mitä sä haluat siirtää omasta lapsuudestasi ja mitä toisaalta et halua siirtää? Aina olisi tärkeää löytää sieltä lapsuudesta hyviä muistoja. Sitten ihan toi, että oletko joutunut muuttamaan jotain elämäntapoja ja miltä se tuntuu. Me pidetään itsestään selvänä, että äiti lopettaa tupakoinnin ja alkoholin käytön ja syö ravitsevasti ja D-vitamiinia, mutta miltähän se tuntuu äidistä? Ja se kertoo aika paljon siitä, miten hän on asettautunut siihen raskauteen. Eriytymisen vaihe käynnistyy viimeistään siinä, kun äiti alkaa tuntea vauvan liikkeitä. Ja vauva on todellisempi joka päivä. Ultraäänitutkimukset on nykytutkimuksen mukaan tosi hyvä juttu siinä mielessä, että ne voi niin kuin tuoda konkreettisemmaksi äidille lasta. Ja ultraäänikuvia kannattaa myös hyödyntää, että jos teillä on siellä asiakkuudessa äiti, joka ei oikein niin kuin tavoita, niin voi kysyä, että onko sulla jonkinlainen ultraäänikuva, onko sulla mukana, useimmiten heillä on mukanakin. Ja sitten vähän lähtee siitä katsomaan, että miksi tämä kuva on sulle niin merkityksellinen ja tärkeä? Se, mitä siinä vaiheessa voi olla sitten ongelmana, on se, että äiti ei pysty mielikuvittelemaan sitä vauvaa mielessään ja ajattelee vauvaa vasta sitten, kun hän on syntynyt. Tai ne voi olla, mielikuvat voi olla negatiivisia. Tässä vaiheessa oma äiti on tosi merkityksellinen ja voi olla kuitenkin vaikeaa nähdä itseään äitinä, jos idealisoi oman äitinsä. Eli tässä olisi tosi tärkeää nähdä omasta äidistään hyviä ja huonoja puolia, ikään kuin nähdä äiti kokonaisuutena. Niitä keskustelun aiheita, ja mitä me käytetään, on se, että esimerkiksi onko vauvalla työnimi, mistä nimi on peräisin. Meidän ryhmissä aina laitetaan masun päälle teippi, jossa lukee sitten vauvan nimi, ja me aina käytetään vauvan nimeä. Kumpaa sukupuolta sä oot toivonut saavas lapsen? Onko sulla ollut haave jommasta kummasta ja kumpaas tämä odotettava lapsi on ja minkä merkityksen äiti sille antaa? Kumpaa vanhempaa lapsi muistuttaa? Minkä luonteen hän on? Minkä ominaisuuden sä itsestäsi ja isästä, lapsen isästä haluaisit lapselle periytyä? Ja minkähän takia sä haluat niin? Ja sitten on kyllä tärkeä kysyä, että onko sulla jotain huolia? Pysähtyä siihen, että onko sinulla jotain huolia.
liittyen tähän raskauteen tai lapseen. Samaten kuin myös erityiset ilonaiheet. Millainen viikko sun vauvalas on ollut? Kysykää, että mikä on ollut tällä viikolla kohtuvauvasi huippuhetki. Ne on semmoisia herättäviä kysymyksiä sit siellä niin kuin, siinä arjessa, että vauva on tosiaan tässä vaiheessa sillä jo erillinen ja on tarpeen, että äiti tuntisi lapsen myös erillisenä. Miten vauva reagoi liikkumiseen? Kun sä tanssit tai kuuntelet sun lempimusiikkia, mikä on lapsen lempimusiikkia? Mihin hän rauhoittuu? Mistä tiedät, että vauva rauhoittuu? Ja minkälaisesta kosketuksesta hän pitää? Miten sä silittelet? Onko sulla jo illalla joku laulu, mitä sä laulat yölauluksi ja silittelet samalla ja rauhoitat itsesi ja lapsen illalla uneen? Sillä on tosi iso merkitys sitten, kun vauva syntyy. Vauva liikkuu. Minkälaisia ajatuksia vauvan liikkeet herättää sun mielessä? Ja mitä tunteita vauvan liikkeet herättää isässä? Eli tässä koko ajan pidetään myös sitten se puoliso mielessä. No, tämä on sitä meidän hirveän selkeästi sitä meidän arkea siellä meidän ryhmissä justiinsa, että me mietitään, että minkähän kokoinen vauva on tällä hetkellä. Ja tässä tämä digimaailman niin kun raskaussovellukset on aivan loistavia äideille suositella, että jos he seuraa päivittäin sitä, että minkä kokoinen vauva on, mitä hän nyt osaa, missä me nyt mennään tällä hetkellä. Toki jos ei halua pitää raskaussovellusta, on olemassa vauvakirjoja, jonka saa ilmaiseksi apteekista ja näin poispäin. Mutta toi, että kun te terveydenhoitajana esimerkiksi teette symfyysifundusmittausta äidille, niin se on aivan loistava hetki niin kuin tavallaan todentaa sitä lasta. Ja mietitään, miten päihän on täällä, tässä on nämä, ja sitten vähän, että minkähän kokoinen jalka, miltä sinusta ne potkut tuntuu, ja mihin sinä ne tunnet, ja onko se kiusallista. Äiti voi sitten kertoa, että no se kiusaa mua. Aina kun mä käyn nukkumaan, se kiusaa. Se on vähän oireellista, että jos lapsi kiusaa jo kohdussa. Että ne on semmoisia asioita, joihin niin kuin on hyvä puuttua. Minkälainen päivärytmi vauvalla on? Tuossa on sitten toi soittorasia, eli me soitetaan masuvauvoille mahan päällä. Nimenomaan tuommoista veivattavaa soittorasiaa. Me kokeillaan taskulampulla, reagoiko vauva valoon. Entä sitten rummutteluun, silittämiseen, erilaisiin kosketuksiin. Ja sitten me käydään sitä reflektiivistä keskustelua siitä, että mitenhän vauva nyt näin reagoi ja mistä sä tiedät ja mitä sä oot kotona tehnyt ja näin poispäin. Ja äideille on usein myös vauvan aistien kehittyminen. Se on tosi tärkeää, että kertoo, että missä vaiheessa näkö, kuulo, kaikki nämä aistimukset tulee, koska osa meidän asiakkaista jollain lailla ajattelee, että ne kehittyy vasta sit vahvemmin, kun vauva syntyy. Mutta esimerkiksi justiinsa kuuloaistien voidaan sillä iltalaululla rauhoittaa niitä jo synnytyksen jälkeistä aikaa. Mä en tiedä, miten hyvin tämä näkyy, mutta tässä on erään meidän äidin MIM-piirros, joka kuvaa hyvin sitä tilannetta, että hän sanoi, että hänellä ei ole suhdetta tähän vauvaan. Hänellä on lapsesta vain hahmo. Ja hän on niin kuin, MIM on semmoinen strukturoitu vuorovaikutuksen arviointimenetelmä. Äiti on piirtänyt itsensä tuohon niin kuin kasvot poispäin, mutta siinä on selkeästi piirretty verho. Jotakin heidän välilleen ja jotain pientä, ikään kuin pienet jalat ehkä on siellä niin kuin mielessä. No, viimeisellä kolmanneksella sitten, kun synnytys lähestyy, niin se mieli täyttyy kovasti huolesta ja levottomuudesta usein siitä synnytystä. Se maisema jollain lailla vahvasti muuttuu ja siellä on semmoinen vähän viime hetken ambivalenssi, että tästä ei ole paluuta. Mutta tässä siirrytään mielikuvavauvasta sitten siihen todelliseen vauvaan ja usein äidit on hyvin herkistyneitä tässä vaiheessa ja se pelko, pysyykö vauva hengissä ja synnytyspelko ja nämä asiat on semmoisia, mitkä niinku vaikuttaa tässä vaiheessa. Kykenenkö antamaan lapselleni sitä, mitä haluan. Ja just nämä tämmöiset kielteet, nämä on niitä semmoisia asioita, mitä te voitte sitten siellä kanssa miettiä, että onko teidän asiakkaissa tämmöisiä. Mutta se, että jos mielikuvaa vauvasta ei ole syntynyt, niin vauva tuntuu syntymän jälkeen vieraalta ja siihen on vaikea kiintyä ja se on äideille tosi vaikea kokemus. Et jos jokainen äiti ikään kuin odottaa sitä synnytykseltä sitä, että syntyy se heti se kiintymys.
Mitä sitten ihan siellä loppuvaiheessa työ voitte tehdä vuorovaikutuksen sen suhteen luomiseksi? Niin kyselkää päivittäisestä vuoropuhelusta vauvan kanssa. Motivoikaa äitiä tämmöisen päivärytmin seuraamiseen ja miten he puhuu, laulaako he, leikkiikö he. Minkälainen vauva on tällä hetkellä luonteen piirteiltään? Joillekin on vaikea puhua tätä kautta, mutta ehkä sitten ne niin kuin valmistelut, mitä vauvalle on tehty, niin ehkä se tuo semmoisen väylän, että sitä kautta pääsee miettimään pieniä vaatteita ja ylipäätänsä hankintoja. Ensi kohtaaminen vauvan kanssa, niin minkälaisia ajatuksia ja tunteita sä arvelet sen herättää? Tämä on semmoisille äidille, jotka pelkää synnytystä, niin on tosi semmoinen herättävä, joillekin todella vaikea. Mutta jotkut sen vaikeuden, kun he pääsee sen yli, niin he saa apua omaan synnytyspelkoonsa. Ja nimenomaan se synnytyksen etukäteen läpikäyminen, niin miten sä voit valmistella itseäsi ja miten sä voit valmistella vauvaa. Miten sä voit ajatella jokaista supistusta, että nyt sä tuut lähemmäs mua ja kohta mä saan sut syliin. Ja mennään myös vähän siinä loppuraskaudesta jo sille ajalle, että mitkä hetket tulee olemaan ihanimpia vauvan kanssa, entä mitkä mahdollisesti huolestuttaa. Mä näytän tässä sitten yhden meidän asiakkaan. Eli tässä, mun mielestä tässä on ihana jollain lailla filmissä niin se pätkässä, miten äiti, kun Terhi kysyy äidiltä, että miltä se tuntuu, niin hän kyllä vastaa ikään kuin myönteisesti, mutta hän spontaanisti puistelee päätään ensin, että se tulee niin läpi se ambivalenssi, mikä tässä on tosi voimakkaana. Eli tällä äidillä on ollut pitkäaikainen toive lapsesta ja tämä on suuri ihme, että hän on tuossa tilassa. Ja kuten huomaatte, niin lempistä puhutaan. Meillä on lempi niin heti siinä vaiheessa, kun lapsi saa työnimen, niin me käytetään sitä aina. No, tämä on viimeinen dia oikeastaan, eli ihan se, että mitä mä toivon, että teillä terveydenhoitajilla olisi tukena näitä psykiatrian puolen ammattilaisia, sellaisia kuin Riikka, ja olisi psykiatrisia sairaanhoitajia, olisi erityistaso terapeuttinen työ ja lapsiperheinen kotipalvelu, just kun äsken niin kuin Riikkakin sanoi, että ne auttavat kädet. Eli luodaan jo suhde esimerkiksi äidille siihen kotipalvelun työntekijään, joka sitten tulee, kun vauva syntyy. Eli luodaan usko siihen, että kyllä sä tuut selviytymään ja saat tukea, niin se valtavan paljon auttaa. Keskiraskaus on hirveän hyvä vaihe ohjata hoitoon, mutta toki jos on vakavia vuorovaikutusasioita, noita mitä siellä ihan siellä alun sulautumisvaiheessa tulee, niin ohjatkaa jo sitten neuvolapsykologille, konsultoikaa eri puolilta sitten. Täällä on niin valtavasti eri puolet, että en tiedä millaisia käytäntöjä eri puolella on. Ja kun haluatte lisää tietoa raskausajan päiväkirja Folkhealthissa, niin mitä vauva miettii, Mannerheimin lastensuojeliiton. Sitten on tuo hoivaa ja leiki, ryhmäinterventio raskaana oleville kirja, jota tuolla meillä on standilla. Ja sitten tietysti ihan perinteisesti Margareetta Brodénin tekstit ja Mirja Sarkkisen ja Elina Savolahden kirjoitukset, niin näistä asioista saa lisää, että saa sitten lisää syvyyttä vielä siihen omaan tekemiseen. Mutta kiitos. Kiitos. Ja noustaan taas terveyden edistämisen teko ylös. Kiitos. Nyt olisi ihan, me huomasimme aikataulussa pienen kuopan, niin meillä on hyvin aikaa, jos teillä on kysymyksiä Sirpalle niin, tai kommentteja, niitä ehditään tässä hyvin keskustella. Siellä ihan takana. Kiitos esityksestä. Ylihoitaja Tarja Mietolakoista Helsingin kaupungilta. Mä olisin kysässyt sitä, että onko teillä asiakkaina perheitä sellaisia, jotka ovat sateenkaariperheitä tai sitten maahanmuuttajia tai pakolaistaustaisia? Tällä hetkellä.
tällä hetkellä ei ole ollut, ei ole kukaan niin kuin ohjannut meille näitä perheitä, että me ollaan itsekin oikeastaan lähinnä erityisesti maahanmuuttajia mietitty, että ei ole vielä tullut, mutta ehkä sitten myös niin kuin meillä on hieman tällä hetkellä se vaikeus, että tämän tyyppistä työskentelyä ihan sitten niin kuin äidin kanssa, jos sitä ei tehdä äidin kielellä, vaan tehdään tulkin välityksellä, niin siinä on omat, että meillä ei ole tavallaan osaamista. Mä tiedän, että tähän vuorovaikutusosaamiseen on olemassa Suomen maassakin osaamista maahanmuuttajien kanssa, mutta me ei olla se paikka. Entä sen sateenkaariperhe, onko teillä ollut? Ei ole ollut, että perhevalmennukseenhan me osallistutaan myös päijäthämäläiseen tämmöiseen keskitettyyn valmennukseen, jos me tavataan semmoinen parisataa vauvaa odottavaa, joko äitiä tai isää sen vuoden kuluessa, ja siellä sateenkaariperheet näyttäytyy, mutta ei ole meille hakeutunut. Kiitos. Onko sitten vielä jollakulla kysymystä tai kommenttia? Nämä diat ja esityksethän me saadaan sitten kaikki käyttöömme, niin siinä on tosi paljon konkreettisia kysymyksiä sinne meidän neuvolatyöhön. Että. Joo, ja tosiaan niitä löytyy lisää sieltä tuolta Folkhälsanin materiaalista ja Mannerheimin lastensuojeliiton materiaalista. Ja sitten tosiaan niin kai nyt sen verran voi tässä mainostaa, että meillä on tammikuussa taas alkamassa hoiva- ja leikin ryhmäohjaajien koulutus, joka sisältää sekä ryhmäohjauksen että perhehoilein koulutuksen, eli lämpimästi tervetuloa, että tuolta standilta saatte lisää siitä sitten tietoa. Ja sitten tosiaan Leenalta ja Terhiltä voi täällä kans nykiä hihasta, että kaikesta kerrotaan mielellään, suorastaan intohimoisesti. Kiitos, tärkeä asia. Kiitos ja siirrytään sitten.